Tervehdys. Se olisi sitten Mannerheimin tie remontissa. Tai ainakin ratikkaliikenne on jo loppunut, joten tämä tiedoksi kaikille Helsinkiin tulijoille. Tasan vuosi sitten tasavallan presidentti oli Amerikoissa ja niin nytkin siitä alkoi prosessi, jonka seurauksena täällä tällä hetkellä pyörii Unkarin parlamenttivaltuuskunta kertomassa, mihin Suomi kelpaa ja mihin ei. Toivottavasti tästäkin tarkastusretkestä tulee kotiyleisö tyytyväksi ja näin tässä prosessissa päästään vähitellen eteenpäin. No sitten kun siellä Natossa ollaan, niin voidaan tietysti kollegoille kertoa, että meilläpä on muuten niin tiukka puolustussysteemi täällä Suomessa, että elinkeinoministeri tarvitsee kirjallisen luvan juodakseen ilmavoimien koneessa yhden puolustusministerin ostaman lonkeron. En tiedä, uskovatko, mutta kun nyt kysytään, että miksi sen puolustusministerin piti se lonkero ostaa, niin ainakin sille vielä myytiin. Mutta media hukkasi tässä kyllä koko lailla sen kaikkein herkullisimman lööpin. Ainakin minä olisin ostanut lehden, jos lööpissä olisi lukenut, että kepu imaisi lonkeron. Keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko selkeytti omalta osaltaan hallituskuvioita ilmoittamalla yksikantaan, että tämä hallituspohja ei sitten vaalien jälkeen jatka. Ja tämä muutti asetelmia ja saattoi tietysti pieneen miettimisen paikkaan ainakin Vasemmistoliiton. Mutta jos näitä kieltäytymisiä, rajauksia ja ehtoja tulevalle hallituspohjalle kovin paljon etukäteen vielä jaellaan, niin ainoaksi vaihtoehdoksi jää pian 100 vuoden takainen ratkaisu, eli kansallisen edistyspuolueen vähemmistöhallitus. Nyt pienenä ongelmana on enää se, että jonkun täytyisi ehtiä se kansallinen edistyspuolue tässä vielä perustaa. Mutta kun kuluneen viikon keskustelua on seurannut, niin selvää taitaa olla se, että seuraavissa hallitusneuvotteluissa puhutaan ainakin leikkauksista ja viinasta. Ja tähän on tietysti selkeä yksinkertainen hybridiratkaisu. Siellä varmaan juodaan leikattua konjakkia, eli jaloviinaa yhden tähden tietysti. Tampereella kysellään, pitäisikö Tammerfors Voltlupin TPK:n perillisen Tapparan antaa Ilveksen suosiolla voittaa jääkiekon SM-liigan runkosarja. No jos se on ainoa keino raahata Ilves viirasta viimein sinne unelmavinaaliin, niin mikä siinä sitten? Hand in hand till drömfinaaleni. Tammerfors!